Hyvää huomenta, moruseni. Se on. Torstai päivä ja viikkohan meni aika nappasin ja koronan piikin aika tänään on ja koska kuulun riskiryhmä ykkösen diabeteksen takia. Että tälleen. Joo. Kello 13 jälkeen pitää lähteä jo käppäilemään tänne terkkärille, kun on 1:30 aikaa. Joo. Pitäis kesän kengätkin ehtii jo ja ostaa ja tälleen. Minäpä toivotan kaikille oikein mukavaa torstaipäivän jatkoa. Ja palata videoiden jäädä, moikka!